No niin, ja nyt ollaan esittelyvideon parista, jossa esitellään Crashcraftia. Tuolla parkouri tossa. Sitten ja sitten donatori. Fireball, Kai, Fly, God, Near, Nick, Speed 1-10. Donator, Kafkate, What? Molemmat. Fed, Heal, Head, Power Tool, Energist, Workbench, Spawner, More, Kid Donator joka 5 tuntia. Ja ylläpito. Moderaattori Heibets. Moderaattori ei kukaan. Hemolinen 2. Admin ei kukaan. Admin Motti 1. Ovner pikkukalastaja. Ovner miniukko 1. CO Ovner Jode 0100. Ylläpito. Joo, ja sitten tässä on tämmöset Kit PvP ja pelaaja. Kit PvP. Ja se on melkein tunnin väliin. Joo. Että noin niin. Se oli siinä se esittelyvideo.